Hei, onko kaikki ok? Onko sulla ketään kaveri, joka voisi hakea sut täältä? Hei, herää nyt. Hei, voisiko joku hakea sut täältä? Onko sulla puhelinta? Mä en tiedä missä se on. Voisiko olla sun repussa? Mä voin jäädä tähän, mun ei tarvii mennä mihinkään. Et sä nyt vittu voi tänne jäädä. Tää oli vitun kylmäkin. Vittu. Hei, ihan oikeesti. Mä oisin voinut jäädä sinne. Mä voin mennä takaisin. No en mä nyt voinut sua sinnekään jättää. Sä näytät niin pahalta ja näytät edelleen. Tai siis, sä näytät mahtavalta, mutta mitä sulle on tapahtunut? No, mä menin jonkun mun kaverin bileisiin, tai se oli joku mun kaverin kaveri. Mulla ei ole mitään muistikuvaa. Paljon sä oikein joit? Mä kävin ostaa muutaman siiderin mun kaverin kanssa. Sitten me mentiin sinne ja kai se oli joku Sinin eksä tai joku frendi. En mä tiedä, joku Tommi tai Tomi. En mä tiedä. Sitten se tarjosi mulle juomaa. Ja kello oli vasta 9. Ja en mä halunnut vielä kotiinkaan lähteä. Ja sit mä ajattelin, että miksi ei. Ja sit se jätkä yritti jotain. Mä en antanut sen ymmärtää yhtään mitään. Perus. Enkä mä tiedä, jos se mulkko olisi laittanut jotain siihen juomaan. Totta kai sen oli pakko yrittää, enkä mä ollut edes varma, että mitä tapahtui. Miksi pitikin juoda niin paljon? Missä mun puhelin on? Mä yritin kyllä etsiä, mutta en mä löytänyt sitä mistään. Haluatko tän safkaa? Se voisi vähän selkeyttää sun oloa. Ei todellakaan, mutta musta tuntuu, että... Sori. Sano vaan, jos tarvit jotain. Ihan mitä vaan. Jotain tiettyä mä voisin juoda. Muuta kuin vettä. Se ällöttää mua. Maistuu vaan enemmän tää yrjö suussa, kun sitä juo.
Kiitti. Sä oot ihan hirmu kiva. Mä en tajuu. Yleensä ihmiset on niin pahoja. No etkö sä oo kokenut tarpeeksi pahaa yhdelle illalle? Onko se ihan oikeesti okei, että mä jään tänne? Tai niin kuin, kyllä mä voin mennä, jos musta on jotain... No etkä lähde mihinkään. Nukut täällä vaan. Tää on niin hassua. Mä tarvin raitista ilmaa. Haluatko nähdä jotain tosi mahtavaa? Mä oon muuten Anna. Kiitti, kun sä pelastit mut. Mä oon Timo. Ja oli kiva pelastaa sut. Hei, anna pusu. Isi aina selittää sitä, kuinka mä oon ollut kauhean vaikea ja vaativa lapsi. Ehkä vähän liiankin kanssa. Kai se on syöminenkin sit yksi sellainen asia, jota mä oon aina vastustanut. Ollut kaikkea vegeä ja vegaania ja raakaravintoa. Peskovegetarismia, jopa se buddhalainen ruokavalio oli kerran. Joo, se todella haastava. Kyllä. Joo, se ei Ei ollut helppoa. kenellekään helppoa. Ehkä lopulta mä sit vaan tajusin, ettei kaikkea aina tarvi vastustaa. Kun mä tapasin Timon, niin joku muuttui. Mä ehkä opin hyväksyä ihmiset, enkä aina yrittää muuttaa niitä. Haluaisin nyt hiljentää koko juhlaseurueen. Varsinkin rakkaan tyttäreni, joka tässä nyt on noita ruokapuheita puhunut viimeiset puoli tuntia. Mutta asiaan, niin Aurorahan on pienestä pitäen ollut hyvin vaativa. Tyttöjä ne värit ei kelvannut ollenkaan. Piti olla mustaa ja sinistä. Ruoan kanssa oli hankaluuksia. Kriittistä sanomista löytyi lähes joka asiasta. Ehkä tämä temperamentti on peräisin näistä sun perimmäisistä juuristasi. Meillä suomalaisilla ei tällaista temperamenttia juuri ole. Ollaan niin vähän tyytyväisiä, että sauna ja makkara, sehän on ihan luksusta. Niin, joo. No On. ei kai nyt sentään. Eikö siis sinä opetit meitä, vaikka meidän piti opettaa sua? Ja sama oli poikien kanssa. Sähän halusit antaa niille turpaa jo ala-asteella. Piti kirjoitella niitä jälki-istuntolappuja yhteen vaiheeseen aika usein. Joo, juurikin näin. Niin. Eikä se ollut mitään rakkaudesta hevonenkin potkii meininkiä, vaan Aurora oli tosi tuohtunut eikä voinut sietää poikien kepposia. Ja se jatkui vielä yläasteelle ja pitkälle lukion jälkeenkin. Ja me oltiin äitien kanssa tosi huolissaan, että näinköhän
Aurora on pojista kiinnostunut ollenkaan. No Aurora piti päänsä. Ei siihen väliin mennyt kukaan. Jo 7-vuotiaana tyttönä halusi juristiksi. Sinnehän sinä pääsitkin oikeikseen. Se oli sellainen eräänlaisen luvun päätös sulla ja hieno saavutus. Todella hieno. No ensimmäinen lukuvuosi päättyi ja kesä tuli rymisten, niin kuin sanotaan. Ei näkynyt tyttöä kotona. Joo, ei. Tultiin ja mentiin ja ovi kävi. Ja sitten kerran niin oli Aurora lähdössä tämmöisiin mökkijuhliin koko viikonlopuksi. Ja sieltä kun hän palasi, niin jokin oli muuttunut. Ei ollut Aurora enää sama ihminen. Ihan hiljaa oli pari päivää siinä, me ihmeteltiin ja että mitä oli tapahtunut. Ja sitten hän tuli olohuoneeseen aika rassukan näköisenä. Niin. Ja niin kuin olisi Audi taas ojaan ajettu. Ja taas. no, tämmöistä on sattunut. Mutta nythän ei tapahtunut sitä. No, Aurora kertoi, että hän oli tavannut pojan. Oikein mukavan pojan ja olivat viettäneet aikaa siinä ja saunaneet, syöneet ja uineet ja keskustelleet. Kaiken näköisistä asioista koko viikonlopun sille ja pitkän viikonlopun. Että hän oli päätäpahkaan rakastunut. No minä aloin nauramaan ihan kippurassa. Totta kai Aurora meinasi siitä ihan sitten suuttua. Ja minä sanoin, että en minä mistään muusta naura kuin ilosta tässä. Aurora istui sen viereen ja rupesi kertomaan tämmöisestä Timo-nimisestä kaverista. Tämä on oikein mukava kaveri ja määrätietoinen ja fiksu. Tekee käsikirjoituksia ja töissä yliopistolla, filosofian laitoksella ja minä olin vaikuttunut, koska Aurora on hyvin tarkka näissä asioissa ja haluankin nyt, Timo, nostaa sulle maljan. Susta on tullut tosi tiivis osa meidän perhettä ja tämä 1,5 vuotta, niin se on mennyt kuin siivillä. Sen voin sanoa, se on mennyt kuin siivillä. Kihla parille. Onnea. Kiitos. Onnea. Joo, hei. Ihana puhe. Hali. Onnea Hieno puhe. sulta. Kiitos. Spontaanisti puhuin. Onko se hääpäivä jo mietitty? Mä lupaan, Markku, että sä oot ensimmäinen, kun saa kuulla siitä, että varataan jo kiva paikka ja pistää sun firmalle laskua. Mutta sehän sopii, eikö niin? Ei. Miksei sitä voisikin laittaa? Se on, pitää vaan kirjanpitäjän kanssa sopia. Onhan etäisen tiloja. Mikä se on? Eikä se ole mikään hieno kiire. sormus on. Joo. Oi, Eikö se ole miten ihana? ihanaa. Niin on. Mutta eihän tässä onneksi mikään kiire sen hääpäivän suhteen, että pidetään ne kihla ja sillat eka. Joo. Hei, onks kaikki hyvin? No on joo. Mut tuli vaan vähän väsy, ehkä mä söin vähän liikaa. No, haluaisit lähteä kotiin? Voidaan katsoa joku leffa. Musta tuntuu, että mun pakko mennä kotiin tänään yöksi. Mun pitää tehdä yksi työjuttu. Tylsää. Mä niin ajattelin, että oltais voitu viettää hidasta aamua ja katsoa joku animaatioleffa. Voi hitto. Mä lupaan. Mä tuun huomenna sun luo yöksi. Ja voidaan tehdä ihan mitä vaan. Please. Et sä voi tehdä niitä myöhemmin. Musta tuntuu, että on parempi, että mä teen ne nyt kaikki alta pois. Ja voidaan olla vaikka koko loppuviikko yhdessä. Ja sitä paitsi 3 viikon päästä, kun muutetaan yhteen, niin kaikki on paljon helpompaa. No joo. Moi moi, nähdään. Moi, hei! No niin, Joo, heippa hei, Timo. hei. Joo.
Missä oot tulossa vai ootko taas menossa? Mä oon ollut vähän siellä sun täällä, mut nyt mä oon täällä. Niin, mutta kuinka kauan tällä kertaa? Hei, älä nyt viitsi. Mä oon tässä nyt ja ihan vaan sen takia, että mä halusin nähdä sut. Sä vaan aina ilmestyt yhtäkkiä jostain, mun pitäisi olla aina heti valmis. Ja mä oon valmis, aina! Mä en vaan voi sille mitään, että mä hajoan sitä kun sä tuut ja sitten lähdet taas pois. Anteeksi. En mä haluis satuttaa sua. Sä tiedät sen. Mä en vaan voi mitään itselleni. Mä haluan liikkua paikasta toiseen. Nähdä maailmaa ja maailman. Niin mäkin haluan, mutta mä haluan nähdä sen sun kanssa. Mä haluan nähdä kaiken sun kanssa. Mä haluan nukahtaa sun viereen ja nähdä jokaisen aamun sun kanssa. Mä oon valmis ihan kaikkeen. Mä oon valmis luopumaan aivan kaikesta. Aurora on niin kiva tyttö. En mä halua pilata teidän juttua. Sä tiedät miten asiat on. Mä oon aina halunnut sut. Sä olit vaan pois niin kauan, että totta kai mä löysin jotain muuta. Ja Aurora on hieno tyttö, mutta niin kamalta kun se kuulostaakin, mä voisin jättää sen tästä vaan. Mä lähettäisin sille viestin. Sanoisin asiat lyhyesti. Sä tiedät miten tää on. Mä oon kertonut sulle monta kertaa. Totta kai mä odotan sua. Mä oon odottanut sua jo vuosia. Mä oon odottanut silloin kun mä en edes tuntenut vielä Auroraa. Silloin kun mä olin vielä mun ex-suhteessa vittu. Me voitais vaan lähteä. Mennä mihin vaan. Ihan mihin vaan. Me lähdettäis juokseen täältä kahvilasta. Saattais mua kädestä kiinni ja hymyillistä nyökkäistä mulle. Me juostais pois keskustasta. Me mentäis mun kautta. Mä ottaisin mukaan vaan yhden laukullisen tavaraa, jättäisin kaiken muun sinne. Mä otettais bussi Helsinki-Vantaalle. Sä nöisit sun pää mun olkapäälle ja mä silittäisin sua hiuksista. Me tultais lentokentälle ja katsotais joku lento, joka lähtisi tarpeeksi nopeasti ja tarpeeksi kauas. Ja sit me lähettäis. Ja oltais pian siellä, jossain, kaukana, auringossa. Ja millään ei olisi mitään väliä.